Hyvää huomenta kaikille. Aiheessani oli annettu mainita kommunikaation ja vallankumouksen jälkeen. Lyhensin otsikon tätä alkuslaidia varten, että se näyttää vielä seksikkäämmältä. Vallankumous numero yksi, joka on tapahtunut vuosituhannen vaihteen jälkeen, on se, että jokaisella meistä on taskussaan tässä pienessä laitteessa kaikki maailmassa julkaistu tieto. Tämä tarkoittaa sitä, että tiedon monopoli on muuttunut. Tämä on erittäin suuri muutos koko sivilisaation historiassa, koska näihin aikoihin asti hallinnolla, vallalla on ollut monopoli tieto. Tiedon sääntelyyn, tiedon panttaamiseen, joka tapauksessa tiedon kontrollointi tavalla tai toisella. Meillä on tänne ensimmäistä kertaa sellaista vaihetta ihmiskunnan historiassa, jossa periaatteessa jokaisella kansalaisella, jolla on siis siihen tekniset mahdollisuudet, ja aika nopeasti jokaisella alkaa olla, on pääsy samaan tietoon kuin hallinnolla ja viranomaisilla. Salassa pidettävä tieto on ainoastaan se, mikä on lain mukaan salassa pidettävä, mikä käytännössä tarkoittaa joko yksityisyyden suojaa tai liikesalaisuuksiin liittyvää tietoa. Mutta kaikki mun tieto, joka julkishallinto on julkaissut tai julkishallinto on tuottanut, vaikka päätöksenteko tai päätöksenteko perusteet ovat julkisia. Tämä on vallankumous yksi. Vallankumous kaksi on se, että kommunikaatio on vapautunut viranomaisen ja hallinnon säännöstä. Jokaisella kansalaisella taskussaan tässä samassa välineessä erittäin tehokas media, joukkoviestintäväline, ja jokainen voi olla oman mediansa vastaava päätöksiä. Yhä useammat ovat. Se on mielenkiintoista nähdä, että monet nuoret bloggaajat saavuttaa levikkiä, joka on suurempi kuin minkään sanomalehti. Tietysti tyypilliseen tapaan usein näiden bloggaajien aihepiiri on näin aikuisen näkökulmasta kevyen oloinen, minkälaisia vaatteita ostin tänään. Mutta aika usein, kun uudet kommunikaatiovälineet syntyy, niin se alkaa sieltä ikään kuin viihteen puolelta ja sieltä siirtyy sitten hallintoon ja päätöksentekoon. Periaate on tässä. Nämä uudet kommunikaatiovälineet ovat avanneet maailman monenkeskiselle, kaksisuuntaiselle, reaaliaikaiselle vuorovaikutukselle. Ensimmäistä kertaa jälleen sivilisaation historiassa. Tämä tarkoittaa sitä, että maailma on läpinäkyvämpi. Eikä mitään paluuta vanhaa ole. Edelleen näkee jonkin verran sellaista asennetta, että kyllähän nämä kaiken maailman Twitterit ja Facebookit ja muut, niin ne tulee ja menee. Ja eikä niin kuin säily ja kehitys kehittyy. No varmaan nämä nimenomaiset alustat ja tuotteet tulee vaihtumaan, mutta se perusperiaate on selvä. Enää ei päästä takaisin sellaiseen maailmaan, jossa tieto ja kommunikaatio olisi viranomaisen hallinnon kontrollissa. Tuossa kai sivuhuomautuksena niin maailma on edelleen täynnä sellaisia valtioita, sellaisia hallitsijoita, jotka pyrkivät kontrolloimaan tietoja ja kommunikaatioita, mutta tulevat tämän viivytystaistelun häviämään. Minulla on käsitteellinen huomautus, jota olen nyt viime aikoina halunnut tehdä. Digitalisaatio. Kaikki nöysyttelevät ovat tietäväisen näköisenä, että digitalisaatio mainita. Joo, digitalisaatio. Mutta samalla ihmisten katseet lasittuvat. Mistä nyt oikein puhutaan? Kaikki tietää digitalisaatio, mutta kukaan ei tiedä, mitä se tarkoittaa. Totta kai digitalisaatio on oikeasti tekninen termi. Informaatio ilmaistaan nollilla ja ykkösillä. Sitähän se digitalisaatio on. Ja helposti mennään harhaan, kun ruvetaan sitten miettimään, mitä se teknisesti tarkoittaa. Kannattaa pikemminkin miettiä, mitä sitä seuraa. Sitten seuraa avoimuus. Digitalisoituva maailma tarkoittaa
avoimeksi käyvään maailma. Juuri siitä syystä, minkälaisen kuvan on tieto ja kommunikaatio vapaa. Seuraavan kerran, kun kuulet sanan digitalisaatio, niin muistetaan, se tarkoittaa avointa maailmaa. Tämä kaikki alleviivaa sitä ikiaikaista totuutta, joka on aina ollut totta. Maailma rakentuu kommunikaatiossa. Ihmisten maailman sopimus, josta neuvotellaan kaiken aikaa. Kaikesta ei neuvotella kaiken aikaa. Totta kai on asioita, jotka on voimassa ja niistä ei nyt juuri neuvotella, mutta niistäkin, jotka on voimassa, tullaan neuvottelemaan. Asiat on voimassa ikään kuin oman aikansa ja kaikista sopimuksista joudutaan neuvottelemaan uudelleen, joudutaan päivittämään. Ja näitä rinnakkaisia, päällekkäisiä, limittäisiä neuvotteluja siitä, minkälainen maailma on, käydään koko ajan. Monessa organisaatiossa on usein edellä sellainen latentti asenne, että todellisuutta voitaisiin hallita rajoittamalla kommunikaatiota. Kommunikaatio on ylimääräinen rasite. Tässä on varsinainen työ. Sitten kun se työ on tehty, sitten mennään tuonne toiseen huoneeseen kommunikoimaan. Ei se ole näin. Työ ja kommunikaatio ovat sama asia, etenkin julkishallinnossa, joka toimii demokraattisella valtuutuksella. Kaikki valmistelu, kaikki taustainformaatio on sen saman avoimuuden, läpinäkyvyyden, saman kommunikaation piirissä. Ja tästä tämä asetus, että niin sanottu normaali työ ja viestintä on kaksi eri asiaa. Tämä elää edelleen hyvin sitkeästi niin kuin monessa organisaatiossa. Ja edelleen on paljon sellaista asennetta organisaatioissa, ja kun puhun organisaatiossa, tarkoitan sekä niin kuin julkishallintoa että elinkeinoelämän organisaatiota, että viestintä delegoidaan jonnekin. Et me tehdään nyt näitä meidän hommia, ja sitten kun jotain päätöksiä tehdään, sitten laitetaan niin viestintäosasto niin kuin kommunikoimaan siitä. Viestintäosasto varmaan nykyään osaa sosiaalisenkin mediaa, ja sitten ne kommunikoivat siellä sitten sosiaalisessakin mediassa. Ja voihan sen näinkin tietysti ajatella, mutta se ongelma on se, että se viestintähän ei ole ollut mukana sen asian valmistelussa. Viestintä ei ole siinä sisällä. Viestintä viesti ainoastaan sitä, mitä heille annetaan viestittäväksi. Ja se olisi jotenkin liikaa vaadittu viestinnältä, että se olisi samalla tavalla sisällä siinä asiassa, jota yritetään viestiä, kuin ne, jotka ovat olleet aktiivisia toimijoita sen asian, sen uutisen, sen informaation tuottamisessa. Ja tästä seuraa se, että jos aiot johtaa organisaatiota, niin sinun täytyy kommunikoida. Ja tässä on mielenkiintoista katsella, miten tämä asia toimii eri organisaatioissa. On paljon yhä enemmän esimerkkejä siitä, miten organisaation ylinjohto osallistuu tähän kommunikaatioon. Hyviä esimerkkejä on esimerkiksi OP Pohjola-ryhmän päivittä Reijo Karhinen, jolla ei hirveätä määrää seuraajia, joka ei sosiaalisessa mediassa, joka ei ehkä päivitä sosiaalista mediaa hirveän usein, mutta silloin kun hän sen tekee, se on tärkeää asiaa, se osoittaa, että hän on itse niin kuin siinä, mukana siinä asiassa, hän on ehkä aloitteen tekijä jossakin päätöksessä, jota organisaatio on tehnyt, ja hän viestii sitä itse. Ja vaikka hänellä ei ole niin kuin 10 000 seuraajia, niin häntä seuraa kaikki mediat, kaikki olennaiset niin kuin viestintävälineet, jotka jatkaa sitä viestiä 10 sekunnissa sen jälkeen, kun toimitusjohtaja on tehnyt. Toinen vähän samankaltainen on Finnairi Pekka Vauramo, joka on itse asiassa vielä vähemmän seuraaja, joka twiittaa vielä harvemmin, mutta silloin kun hän sen tekee, se on niin kuitenkin merkittävää, ja se leviää globaalit käynnissä. Tämä lisää organisaation uskottavuutta huomattavasti, ja nämä johtajat on myös tajunneet sen, että ei hän tarvitse koko ajan olla siellä viestimässä, vaan he priorisoi ne viestit, mitä ne lähettävät, ja he voivat luottaa siihen, että se leviää välittömästi. Ei heidän tarvitse panna mitään
lehdistöt ja tätä ulosotosta pistää komissaan lisää sen, sen sosiaalisen median sen viestin ja siitä se lähtee. Se on hyvin helppoa luoda organisaatiosta avoin vaikutelma. Joskus on helppoa luoda, vaikka se välttämättä pitäisi paikkaa. Ja sikäli kun mä kasvan, niin joskus se voi olla niinkin, että kun tämä johtaja ottaa tällaista profiilia, niin syntyy tämä kuva siitä, että nyt ollaan oikein niin avoimuuden ytimessä. Mutta eihän se tietysti välttämättä tarkoittaa muusta, mitä se organisaatio tekee. Mutta paljon edelleen sellaisia johtajia, jotka ajattelee, että viestintä, että laitetaan nyt tiedottaja asialle, niin sitten ollaan kommunikaatiossa kiinni. Todellisuutta voidaan hallita ainoastaan kommunikoimalla, ei rajoittamalla kommunikaatiota tai pidättymällä siitä. Jos siinä pidättäytyy kommunikaatiosta, kyllä ne muut kommunikoivat, ja sä et ole vaan siinä mukana. Ne puhuu susta sun elämää, ja kannattaa olla siellä itse. Kaikki organisaatiot on myös osa jotakin laajempaa yhteisöä. Tämä on käymässä yhä huomattavin esille, jos puhutaan esimerkiksi yritysten yhteiskuntavastuusta. Kaikki minkä tahansa organisaation viestit, minkä tahansa organisaation toiminta suhteutetaan koko ajan kommunikaatioprosessien avulla johonkin laajempaan organisaatioon. Ja viime kädessä tietysti koko ihmiskuntaa, koko maailmaa. Kaikilla toimijoilla on globaali vastuu. Ja hyvä esimerkki tästä on esimerkiksi ilmastotyö. Pariisin ilmastosopimus tuli tänään voimaan. Ja sitä ei ehkä vielä ymmärretty, että minkälaisia muutoksia se tulee jokaisen allekirjoittajamaan ja muidenkin maiden politiikassa aiheuttamaan. Mutta se on ihan selvä tätä nykyään, että mikään yritys ei kykene toimimaan ilman, että se ottaa huomioon tavallaan toisella tämän ilmastopolitiikan. Vaikka se heidän, vaikka yrityksen toimiala ei välttämättä olisi ikään kuin aineellinen tai energiankulutuksen tai niin ikään. Mutta vaikkei näin olisikaan, niin sellaisella yrityksellä ei nykyään ole menestyksen mahdollisuus, jotka ohittavat tai ikään kuin ei oteta huomioon näitä ilmastopolitiikan ilmastonmuutoksen ulottuvuuksia. Ja tarkoittaa tietysti sitä, että jokaisen organisaation on kyettävä avoimeen kaksisuuntaiseen monenkeskiseen vuorovaikutukseen niin sisäisesti kuin ulkoisesti. Kommunikaatio liittyy myös kysymys osallisuudesta. Nimenomaan julkishallinnossa osallisuus ja osallistuminen on nähty perinteisesti ensisijaisessa demokratiakysymyksenä. Miten päätetään, onko kuultu, onko otettu mielipiteet huomioon, onko viestitty asian etenemisestä ja niin edelleen, missä määrin on osallistettu asian osaisiin. Tämä on hyvä, mutta se ei riitä. Osallisuuden ja osallistumisen ydin on ihmisten osaamisen, kapasiteetin, potentiaalin, mobilisoinnin yhteisten intressien hyväksi. Suomalaisten on maailman parhaita koulutettuja kansakuntia. Suomalaisten korvien välissä on valtava potentiaali. Ja oli mielenkiintoista huomata, kun elokuussa talousviisaat, nykyinen nobelisti Bengt Holmström ja Sixten Korkman ja Vesa Vihriälä teki maan hallitukselle selvityksen Suomen talouden suunnasta. Siellä myöskin todettiin se, että suomalaiset ovat alisuorittajia, että suomalaisten korkeakoulutuksen tuottama potentiaali ei tätä nykyä realisoidu. Kansantaloudessa samoihin aikoihin täällä kävi Massachusetts Institute of Technology, MIT, professori Erik Brynjolfsson, joka näistä edellisistä riippumatta välitti ihan samaa viestiä. Ja tulevaisuudessa osallisuus, osallistaminen kannattaa laajentaa tästä demokratiakysymyksestä ihmisten potentiaalimobilisointiin, jos nyt halutaan yhteishyvää
edistää. Tämä tapahtuu tietenkin kommunikaation, dialogin jakamisen keino. Ja myöskin johtaminen on mitä suurimmassa määrin viestintä. Nykyään asemalla auktoriteetilla johtaminen tekee lähinnä niin kuin takikohdassa vaikuttelemaan, että asia on niin, koska minä sanon, että se on niin, koska kun minä olen toimitusjohtaja tai virastopäällikkö tai mikä näin milloinkin. Ja tämä aiheuttaa pidetettyä kun aukua. Ja se yrittää tuottaa pelkästään auktoriteetilla. Johtamisen perusta on argumentointi, perusteleminen ja esimerkki. Ellei pysty perustelemaan suunnitelmiasi, päätöksiäsi, ehdotuksiasi, toimenpiteitäsi, aloitteitasi, johtamisesta ei tule mitään. Ei sisäisesti eikä ulkoisesti. Johtaminen on sitä, että pystytään viestimään perustelut omille päätöksille, omille aloitteille, omille ehdotuksille. Ja viime katsannossa kysymys on tästä. Kun keskustelu on vapaata, kun tieto on avointa, kaikilla on yhtäläinen mahdollisuus osallistua. Jos täytyy lisää, että kaikilla on yhtäläinen mahdollisuus osallistua korkeatasoisen koulutukseen, niin kaikkiin ihmiskunnan ongelmiin löytyy ratkaisu. Ei välttämättä tänään, ei välttämättä huomenna, mutta lopulta löytyy. Eikä välttämättä lopullinen ratkaisu, mutta jokin ratkaisu, jota voidaan sitten kehitellä eteenpäin. Ja kannattaa huomata, että Suomessa on kaikki nämä elementit on olemassa. Meillä on sananvapaus. Just taas tuli joku ränkkäys, missä Suomen lehdistönvapaus on maailman paras. Suomessa on vähiten ennakkosensuuria. Meillä on avoin tieto. Yhä enemmän meillä on myös avointa dataa. Meillä on täällä Helsingin seudulla tämmöinen ohjelma kuin Helsinki Region InfoShare, ORI, joka koko ajan avaa julkishallinnon tuottamaa dataa avoimena kaikkien kiinnostuneiden käyttöön. Just tänään olen katsonut, että kun meillä nyt talven tullen meillä otetaan käyttöön uusia menetelmiä, pyörätehtyjä ja jalankulkuväyliä talvihoidossa. Tästä tuli uutinen muutama päivä sitten, nyt jo se Helsinki Region InfoShare on julkaissut tämän pyöräkkiä ja jalkakäyttävän datan avoimena. Ja ennustan vaikka huomenna joku on tehnyt siitä tämmöisen applikaation, mistä näkee kartalla, että missä näitä uusia talvihoitomenetelmiä kokeillaan. Kun meille tuli viime keväänä nämä uudet kaupunkipyörät, niin se julkaistiin avoimena datana nämä pyöräasemat ja niistä ilmeni myöskin tilanne, että kuinka paljon siellä on pyöriä niin paikalla ja kuinka paljon siellä on tyhjiä paikkoja. Ihmisiä ärsyttää tavattomasti sieltä, jos yrittää palauttaa kaupunkipyörän johonkin, se on täynnä, että siinä ei saa sitä pyörää. Tämä julkaistiin sitä avoimena datana, tämä pyöräasemien tilanne, ja kesti noin 48 tuntia, kun joku oli tehnyt siitä tavoimista datasta niin applikaatio, missä näkee, että mikä on kaikkien pyöräasemien tilanne. Ihmisten ei tarvitse fillaroida pitkin kaupunkia katsomassa, mihin tämä voisi palauttaa, vaan sen näkee puhelimessa. Ja Suomessa on tässäkin varsin hyvässä vaiheessa ja koko ajan tulee lisää tätä avointa dataa. Toinen esimerkki on sitten noin vuosi sitten tässä samassa ohjelmassa Helsinki Region InfoShareissa julkistettiin Helsingin kaupungin kaikki hankinnat viimeisen viiden vuoden, kun se oli ajalta. Siis viidiltä julkistettiin, mitä kaikkea Helsingin kaupungin on ostanut. Totta kai toisaalta tässä on tämmöinen avoimuusasia, mutta voidaan osoittaa, että Helsingin kaupungin hankinnat on terveellä pohjalla ja se on kilpailutettu asianmukaisesti ja mitä niistä on maksettu. Ja Helsingin Sanomat teki sitten aika ison sellaisen infograafin jutun. Sieltä ei muistaakseni löytynyt yhtään mitään sellaista, mistä olisi saanut mitään niin
jatkotutkimuksia aiotaan. Se ei paljastanut mitään niin merkillistä tai ihmeellistä. Mikä on yksi asia tätä, että osoitettiin, että kaupungin hankinnat on asianmukaisesti hoidettu. Ja toivottavasti toiveenaan, että sitten muut yritykset pystyvät ehkä sitten kalibroimaan omia tarjouksia tulevaisuudessa sillä ymmärryksellä, mikä tulee tästä hankintadata julkistamisesta, mistä toivotaan tulee sitten kaikille osapuolille hyötyjä tulevaisuudessa. Ja tässä tilanteessa me ollaan Suomessa. Meillä on kaikki mahdollisuudet. Tieto on avointa, sana on vapaa. Kaikilla on korkea koulutus, kaikilla on periaatteessa yhtäinen mahdollisuus osallistua. Ja mikä meitä pidättää? Ja se on merkitystä seurata tätä talouspoliittista keskustelua, mitä Suomessa käydään. Tämä on yhtä niin kuin voikeutta siitä, että pieleen menee ja nyt ollaan jäänyt kaikista kelkasta. Ja tästä ei tule mitään. Yhtä lailla on ihmeellistä seurata sitä taloudellista poliittista keskustelua siitä, että miten tähän saataisiin parannus. Kun keskustelen niiden ihmisten kanssa, jotka on tekemissä näyttävyys. Esimerkiksi tietosovellusten, applikaatioiden kehittelyn kanssa. Ja ne pitää olla absurdeja sitä, että tästä 6 minuuttia päivässä enemmän työtä. Ei ajatella sillä tavalla, että heillä on niin 6 minuuttia sinne tai tänne, vaan tietysti me useammat ihmiset ajattelee asioita niin kuin projekteina tai prosesseina tai ylipäänsä niin ajasta vapaana toimintana. Et siinä on myös erilaisista työn käsitteistä kysymys. Suomessa ei ehkä tiedosta sitä, että miten etuoikeutussa asemassa me täällä ollaan. Vain pari viikkoa sitten YK on Habitat 3 kokouksessa Ecuadorin Quitossa, missä sen loppuasiakirjan viesti oli se, että paikallistasolla kaupungeissa tapahtuu kaikki se, mikä vaikuttaa maapallon tulevaisuuteen. Nyt 54% maapallon asukkaista joutuu kaupungeissa, se tulee nousemaan 70% vuotta 2050. Ja se keskustelu oli niin pitkälle sitä, että miten kaupungin tai paikallishallinto jotenkin vetoaa valtion hallintoon, että paikallishallinto saisi enemmän kuin valtuuksia ja päätösvaltaa edistää niitä asioita, joita siellä Habitat-kokouksessa käsiteltiin. Ja yleensä kun mäkin kerroin Suomen tilanteesta, niin se herättää lähinnä kuin ihmetystä, että miten meillä voi olla näin paikallishallinnolla, voi olla näin niin kuin vapaat kädet tehdä kaikkia asioita, kun monessa muussa maassa joutuu pyytämään niin kuin keskushallinnolta lupaa, että paikallishallinto saisi tehdä päätöksiä siitä tai tästä tai tuosta. Kiinassa esimerkiksi, jos joku kaupunki haluaa liittyä kansainväliseen järjestöön, niin se pitää pitää Pekingistä lupaa, että se saa liittyä, eikä sitä lupaa välttämättä tule. Joten meillä on Suomessa erittäin hyvät mahdollisuudet osallistua tähän avoimeen maailmaan, olla siinä perään kärkijoukossa. On paljon esimerkkejä, mutta voidaan muulle maailmalle näyttää. Mutta ennen kaikkea meidän kannattaisi ymmärtää se, että mikä valtava potentiaali, valtava mahdollisuus meillä on itsellämme edistää niitä projekteja, niitä ideoita, niitä haaveita, jos romantisoidaan, mitä meillä nyt kuitenkin on. Mä julkaisin viime, eikö sitten mitä 2 vuotta, toisessa talvena tämmöisen pienen kirjan julkishallinto ja sosiaalinen media, jossa mä loput laitoin siihen 10 direktiiviä sosiaalisen median käytöstä. Mä otan siinä nyt varten yhden. Yksi persoona. Olen kokonainen persoona
työssä ja vapaa-aikana. Se on lopulta paljon helpompaa kuin kansalaisen elämä. Edelleen olen huomannut organisaation piirissä sitä, että kun puhun tästä avoimesta kommunikaatiosta, niin se vastakysymys, että mitä tässä minulla on 24 tuntia nyt jossain Twitterissä. No ei tietysti pidä, mutta organisaatio kannattaa järjestää se, että joku ikään kuin on valtajalla, että jos organisaatio sanotaan mainitsemaan jossakin keskustelussa, niin siihen kannattaa sitten reagoida mahdollisimman nopeasti. Mä käytän tätä nyt jo vähän vanhentamatta esimerkkiä, jonka mä ehkä nyt käytän viimeisen kerran, että mä oon päivittänyt tätä. Pari vuotta sitten oli tuossa rautakentorilla ollut jo viskimessut, jotka jotkut muistaa. Se on kai joka vuosi kyllä ollut jo viskimessut. Sitten yhtenä perjantaina, kun ne messut oli meneillään, joka sen viikolla, kun oli tulossa, niin messut oli tavattu. Sitten sosiaalisessa mediassa tämmöinen viesti, että aluehallintovirasto oli kieltänyt näistä messuista kirjoitettaessa käyttämästä viskisanaa. Väkevän alkoholin mainontaa Suomessa kielletty. Tämä viesti lähti menemään kulopakkaan perjantai-iltana ja sitten kun aluehallintovirasto tuli maanantaina töihin, niin peli oli menetetty. Ja vaikka tämä aluehallintovirasto maanantaina lähetti jotain tiedotteita, että ei se mitään näin ollut, että ei ole mitään kieltänyt, mutta kuka muistaa aluehallintovirastossa tänä päivänä muuten, että oli yrittänyt kieltää viskisanaa käytöön. Jos aluehallintovirastolla on joku, joka olisi napannut sen viestin perjantai-iltana ja laittanut sitten vaikka Twitterin, että hei, ettei tänne näinkään ole, että jäitä hattuun, että selvitetään ja palataan asiaan. Se olisi jäänyt siihen, ei mitään kohua. Mutta se, koko viikolla kun mennä, niin se mainetappio, mikä tuli organisaatiolle, oli käsittääkseni ikään kuin rahassa mittaamaton. Ja täytyy se, että tarvitsisi nyt olla siellä 24 tuntia vuorokaudessa. No, ei tarvitse, mutta sitten sä voit tulla maanantaina töihin ja huomata, että ehkä olisi joutunut niin kuin pitänyt olla. Ja tämä, totta kai se kysymys herää, että mikä on ikään kuin työajan ja vapaa-ajan, tai työn rooli ja vapaa-ajan rooli välinen suhde. En osaa antaa tähän vastausta, mutta se yksi vastaus on tämä, että kannattaa olla yksi persoona kaikissa tilanteissa. Ettei tarvitse muistaa sitä, että olisi nyt niin työroolissa vai vapaa-ajan roolissa. Jos olen työroolissa, niin mitä mieltä ikään kuin viestimättä silloin verrattuna vapaa-ajan rooliin. Ja jos olen vapaa-ajan roolissa, niin mitä ikään kuin se tuo lisää siihen työrooliin. Hirveästi energiaa menee monella tähän kansalaiselämän ylläpitämiseen, että nyt mä en ole töissä ja nyt mä olen töissä ja niin edelleen. Sitä helpompaa on elää, jos pystyy elämään yhden persoon. Yksi planeetta, yksi ihmiskunta, yksi keskustelu. Paras argumentti voittaa myös postfaktuaalisessa maailmassa, kunhan tästä tämänhetkisestä myllerryksestä selvitä. Kiitos. Kiitoksia Pekka Saurille. Heti tässä tulee livenä yksi kysymys. Siihen vielä ripeästi vastaamaan, kommentoimaan. Mä ehkä näin rehtäisi, mutta nyt tuossa virjeenvälissä ainakin jo tuli. Mutta se keskeinen kohde on juuri tämä periaate, että ellei ole mukana keskustelussa, niin muut keskustelevat ilman sinua. Ja tämä tarkoittaa sitä, että kun tätä keskustelu menee koko ajan tuolla jossakin, niin nyt nykyään yleensä niin on aika helppo huomata, että jos minun organisaatiosta niin puhutaan, koska se yleensä olisi tägätty sinne niin, että sen helposti huomaa. En tarvitse niin käydä helposti selaamassa jotain keskustelua. Ja sitten siihen, jos se vaatii toimenpiteitä, niin sitten siihen pitää reagoida välittömästi. Ja
tämän asian järjestäminen on varmaan julkisallinen keskeinen kehittämiskohde viestinnän suhteen. Ja me Selsin kaupungilla, mä luulen, että se nyt alkaa olla niin järjestetty, mutta meillä on sellainen tilanne, että missä Helsingin kaupungin niissä tuolla virallisella Twitter-tilillä on 10 000 seuraajaa. Ja mulla on 64 000 seuraajaa. Ja jos puhutaan ikään kuin tämän median levikistä, niin mulla on aika paljon kovempi levikki kuin mun organisaatiolla. Ja tämä on hirveä riski organisaatiolle, että jos musta aika jättää, niin se, nämä 63 000 seuraajaa mulla on. Eihän nyt välttämättä siirry sieltä mihinkään, niin kuin millään käskellä, että mä en käydä nyt sitten niin seuraamaan Helsingin kaupungin tiliä. Vaan ne menee ihan minne haluaa. Ja tätä varmaan kannattaa niin kuin muistakin organisaatioita miettiä, koska aika usein ihmiset seuraa kasvoja tai nimeä, eikä organisaatio. Organisaatio seuraa usein tylsempää kuin terveys seuraa. Ja tämä itse asiassa liittyy just tähän äskeiseen yksityisyyden tai siviilirooliin ja työroolin välinen ero. Tämä kannattaa varmaan organisaatioita ratkaista, että miten hyödynnetään jonkun persoonan levikki siinä organisaation omassa viestinnässä. Ja tähänkään mulla ei vahvasti vastaus, mutta tämä on varmasti sellainen asia, joka pitää miettiä, koska ihmiset seuraa paljon mieluummin persoonaa kuin jotakin kasvatonta organisaatiota. Kiitos Pekka Sarri. Onko nyt kenelläkään ihan pikainen ei-teksti? Huudatko sieltä perältä? Huudan. Meidän takana on kaikki tärkeä, ihana, mielenkiintoinen tieto. Arkistoissa on se tieto. Ja me ollaan oltu ne, jotka ollaan saatettu sitä ihmisten tietoa, luetteloitu. Kuinka sä näet nyt tämän niin kuin työllisyyden kannalta, että nyt kun me tehdään avointa dataa ja sitten niistä tekee sitten joku muu sen applikaation, niin kuin tässä polkupyörissä, niin senhän teki joku muu ilman palkkaa, ihan omasta mielenkiinnosta, niin minkälainen uhka tämä on mahdollisesti arkistojen työllisyystilanteelle? No, täytyy sanoa, että en paljon tätä asiaa tullut erityisesti ajatelleeksi, mutta on paljon, tuolla sosiaalisessa mediassakin näkee aika paljon tällaista, no esimerkiksi meidän kaupungin museo. Mä en nyt sano, että se on arkista, mutta siis ehkä niin samalla hehtäällä. Meidän kaupungin museo laittaa usein tällaisia niin historiallisia faktoja, tai siis mielenkiintoinen historiallinen fakta, tai valokuvia. Vuodelta niin kuin Signe Brannerin kuva jostakin vuodelta 1909. No hirveän suosittuja. Tämmöiset historialliset faktat. Käsittääkseni, kun teet siellä arkistossa, niin kuin teidän takana on valtava määrä niin kuin mielenkiintoista historiallista tietoa, joka varmasti kiinnostaa ihmisiä. Ja vaikka, että jos te rupeatte nyt tällaisia mielenkiintoisia faktoja julkistamaan, sosiaalisessa mediassa, niin se saattaa huomattavan suosioon. Ja veikkasin, että jos se saattaa olla huomattavan suosioon, niin veikkasin, että se pikemminkin edistää työllisyyttä, kun sitä vähentää. Ja vaikka joku Samsa Kuronen, joka teki sen pyörän aplikaatio, olisi tehnyt muitakin. Ihan niin kuin viikonloppuun ja vapaa-ajalla, niin kuin hän korostaa ilman palkkiota. Niin tietysti voidaan ajatella, että jos hän tekee tämmöisiä niin kuin sormiharjoituksia ilmaiseksi, hyvinkin voisi kuvitella, että sitten kun hän tekee jonkun kaupallisesti hyödynnettävän applikaation, niin sillä on jo valmiiksi ikään kuin melko hyvä tunnettuus ja potentiaalinen asiakaspohja. Et kannattaa miettiä sillä tavalla, että ensin tehdään tämmöisiä pilotteja ja kokeiluita ja sitten niistä sitten toivon mukaan syntyy myöskin taloudellista lisäarvoa jossakin vaiheessa. Mutta sehän ei koskaan taloutta. Hyvä, kiitokset Pekka Saurille. Kiitoksia. Kysymyksiä.
jatkamme matkaa, että pysymme suurin piirtein aikataulussa.